Heippa kaikki! Mä oon Riikkale Noita Taipaleelta, Krystallomantti. Ja oon just tehnyt kanavoinnin. Ehkä siksi mä näytän vähän tärähtäneeltä hiukset pystyssä. Mä lataan sen YouTubeen ja se oli jännä. Tää on nyt oikeesti, niin se oli jännä kanavointi. Sen piti olla kollektiivinen, mutta siitä tuli kutsu valotyöntekijöille. Tosin siinä on se toinenkin aspekti. Meillä aina kulkee kahdessa virrassa, eli sielun virrassa ja materiaalisessa virrassa nämä asiat. Joten kauneit valoa sun päivää ja käy YouTubessa kattelemassa. Toivotaan, että tänään menee nopeammin. Viimeksi meni varmaan 4 tuntia ladata sitä ja mä joudun juoksemaan tuo ulkoa sillä missä on mun internet. Joo, ei mitään. Kauneit valoa sun päivää ja hei, ota seurantaa mun kanava YouTubessa Krystallo Noita Taivaalla, koska mulla tulee nykyään ne kanavoinnit on kuitenkin, niihin menee yli puoli tuntia, niin mä en viitti pätkiä niitä ja jakaa TikTokiin, joten YouTubessa Noita Taivaalla, Instagramissa Noita Taivaalla. Siellä on muutakin höpötystä noituudesta, noidan voimasta, rituaaleista, hekatesta, totta kai soteirasta. Ihanaa valoa sun päivää. Moi moi!